He ovat miehiä. He ovat lentäjiä. Tämä on semmoinen hieno mahdollisuus, että me voidaan semmoisella lasipulkalla päästä lenteleen, kun tuossa on pienlentokenttä vieressä. Ja sitten jos hei, joudutaan hyppäämään, niin joo, tosta kaavasta kiinni ja tempaisu, niin laskuvarjo auki. No niin, sitten. Näin. Hyvä, Jorma menee. Täällä taas. Mä en mee. No niin, on kuvaa mua, kun mä oon lentänyt. Ei kai meillä tuu vettä. Mullahan ei auke toi sateenvari ohi se mun painas. Kyllä siinä oli aika hiljasta poikaa kyllä tuo. Mua ainakin jännittää yllättävän paljon. Sä pakkaudit. Muista pietä oikein jalka oikealle puolelle. Juu, kaksinkäsin pidä kiinni. Hyvä. Näyttää kun mä... Miten toi laskeutuminen? Se oli yllättävän hienosti meni. Paljon paremmin kuin ryönäidin. Toi oli ilkeen tuntunut se nousu siinä, se meni sillä lailla. Vau, täällä on hieno. Niin, ja katsot kun täällä alkaa. Lentää koko ajan nokkaa alhaalla varmaan. Koko aika se äijä vetää kekystä. Ei jumalauta. Tehdään sitten se silmukka sillä lailla, että noin jätkät näkee. Kohta Huttunen lentää kökkö vaan. Tää on meneekö paperilennon? Niin. Hyi saata. Toinen! Nyt se huutaa sieltä. Miltä vaikuttaa? Hyvin hiljasta. Sen mä en jaksa huudella. Siellä on kumminkin heti tontissa joku matkustajakone. Tollain, kun eilen otti kaljaan, voi sanoa, että tuli aika tähtäisesti rapulaksi. Aina meillä. Täällä on se hieno keemittari. Tuommoinen 2,5 keitä saatiin vaan aikaiseksi äsken. Paljon se näissä hävittäjissä, eikö niissä tule jotain 6? 6-7, mutta siinä vaiheessa jo loppuu puhekin. Niin, voi niin. Loppua kyllä kahdessakin. Joo, katellaan vaan. Meni vähän toi silmukka vatta. Ai, meillä oli siivet märät, niin me ei päästy oikein kunnon lenkkiin. Mutta oli se hieno. Kyllä me tämmönen ostetaan. Jää ihan selvä. Ihan älytön vee. Hienoo. Paljonko tämmönen maksaa? Tää kone. Mehän voidaan itse tehdä. Kumman sä haluat tietää, kurssi vai kone?
Nyt kone. Kone maksaa 50 000 euroa ja uudelentokurssi maksaa sen vähän reilu pari tuhatta euroa. No ei se nyt mikään mahdollista. Ei, kuulut ja sen... ei tarvi ostaa, kun tämä on kerhon kone, liittyy kerhoon ja maksaa maksut, niin saa lentää tällä etsiä. Kiitoksia, hei kauheasti kaikille teille. Oli tosi hieno kokemus. Hieno vehe. Niin sanotusti.